Minusta se oli hedelmällinen sikäli, että pääministeri veti yhteen, että prosessi jatkuu ja meidän toive on, että jokainen käy läpi ennakkoluulottomasti ikään kuin meidän turvallisuusratkaisun kivet kääntämässä uudelleen. Ja minusta siellä oli ennakkoluuloton henki kyllä kaikilla puolueilla ja työ jatkuu, tämä ei jää tähän. Mutta ei tullut kuitenkaan tätä teidän etukäteen kokoomuksen toivomaa jonkunlaista linjausta tämän mahdollisen NATO-jäsenyyden jatkoselvittämisen aloittamisesta. Oliko tämä pettymys? Mä tulkitsisin kyllä niin, että sovittiin, että työ jatkuu tämän turvallisuusratkaisun uudelleen arvioimiseksi ja siitä oltiin itse asiassa yksimielisiä. Kyllä tämä työ nyt jatkuu ja se täytyy tietysti tehdä tässä huolella. Me ei haluta myöskään ajaa ketään nurkkaan sillä, että me vaadittaisiin, että nyt tällä viikolla täytyy vaihtaa vanhat mielipiteet uusiin. Me ymmärretään, että se vie myös aikaa ja se täytyy myös tehdä valmistelusta arviot siitä, että mikä on Suomelle isänmaalle paras turvallisuusratkaisu nyt, kun kaikki on siltä osin muuttunut viimeisen tapahtumien myötä. Eli avoimesti NATO-myönteinen kokoomus antaa nyt muille puolueille aikaa kääntää näkemystä. Me haluamme, että jokainen katsoo ennakkoluulottomasti, kääntää kivet uudelleen ja se vaatii oman aikansa. Niin, eilisen neuvonpidon jälkeen pääministeri Marin totesi tosiaan, että käytävä tarkkaan harkiten ja rauhallisesti NATO-keskustelua ja keskustan puheenjohtaja Saarikko taas haluaisi odottaa puolueensa linjan päättämistä ensi kesän puoluekokouksessa. Onko tämä riittävän nopea vai liian hidas aikataulu? Kyllä tässä pitäisi sujuvalla vauhdilla edetä sikäli, että mieluummin viikoissa kuin kuukausissa laskettaisiin se, että muodostetaan analyysi vaihtoehdoista ja sitten johtopäätöksiä myös tehdään. Et tietysti täytyy muistaa, että tässä johtorooli on myös tasavallan presidentillä ulkopolitiikan ratkaisuista päätettäessä ja hänen ratkaisunsa sitten on tärkeä myöskin tämän aikataulun ja askelluksen osalta. Et siinä nyt väistämättä sitten presidentin ja pääministerin yhteistoiminta on ratkaisevassa roolissa, että missä ajassa ja missä muodossa nyt sitten uudenlainen turvallisuusarvio ja sen johtopäätökset kirjataan.